No niin, ollaan nyt sitten Pertan kanssa niin tuota Marttilassa ja sijainti on Leisonmäki. Kartan mukaan, peruskartan mukaan, niin 101,6 metriä merenpinnasta, mutta GPS näyttää vieläkin tällä hetkellä alle 100 metriä. Mutta Juhonov on tulossa tänne kanssa paikan päälle ja muita asemeita sitten pitäisi näillä näkymiin olla ainakin Iivari, Valtomänni, Jarkka, nehän ovat tuo Rauman puolella ja tämmös, mutta jätetään nyt, odotellaan jos tulee tuota, aikamoinen kiipeäminen oli. No ei se mitään, läskitään siinä vaan palaa eikä mitään muuta. Tuommoinen nimi ei sano muuten yhtään mitään, että tota noin, mispäin Marttilaa se on? Siinä on käynyt yksinkertaisesti niin, että mulla on siinä tapauksessa semmosia aukkoi tuhannoin tiedoin, kun mä kaivoin tuossa kartan esilkaan. Ja mulla on kylläkin tämmönen tietokoneen kartta. Se on Ari Marttilasta. Mulla ei juoruvi ihan nätisti. Ei ole kuin heikotelpaa. Joo, niin, selvä. Ainakin Iivari saatiin nyt tänne Marttilan takakorpeen Leisionmäelle ja se tuli jostakin Herran kartanolta tai mistä päin. Ehkä se saadaan sitten selville ja usot saatiin jollain tavalla onnistumaan. Ja paikalla ovat nyt sitten Pertta ja Juhonova ja Arikin tuli sitten Marttilan nurkista. Tämmöistä.